Kuka olet ja mikä sun vastuualue on? Matti Jokinen, Raloksen toimitusjohtaja ja perustaja. Rudi Harlo ja Ralos Oyn myyntijohtaja. Kallion Anton Ralokselta ja B2B-myynti ja myös vienti. Vilperti Tirronen ja vastuualueena B2B-myynti ja yhteistyö jälleenmyyjien kanssa. Mä oon Ville, avastaa meillä Raloksella projekteista ja niiden suunnittelusta. Mä oon Laura Kemppainen. Mä vastaan taloushallinnosta, varaston toiminnasta ja nettikauppatilauksista. Mikä on Ralos? Ralos Oy on aurinkosähkölaitteiden toimittaja ja rakentaja, valmistaja ja maahantuoja. Ralos Oyn tarina alkaa vuodesta 2017. Minulla on sähkösuunnitteluyritys ja olin sinne kirjoittamassa blogia aiheesta aurinkovoimala ja aurinkovoimalan hyötysuhde. Ja blogitekstin tarkoituksena oli todistaa, että asiassa ei ole mitään järkeä. Blogiteksti kirjoitettuani huomasin, että siinä ei olekaan muuta kuin järkeä ja hyötysuhdetta tulisi parantaa huomattavasti, jotta se olisi tulevaisuudessa vieläkin järkevämpää. Tästä lähti idea Ralos Oyn perustamiseen. Ralos Oyn taustalla toimii tällä hetkellä 11 vakituista työntekijää sekä runsas määrä aliurakoitsijoita. Osaaminen koostuu tällä hetkellä sähkövoimapuolen insinööreistä, suunnittelijoista, projektin johtajista sekä tietysti ammattitaitoisista myyjistä. Mitä pitää ottaa huomioon, kun aurinkovoimaa ostetaan? Aurinkovoimamarkkinassa yleisin tapa tarjota aurinkovoimaa on tarjota jotain tiettyä kilowattipiikkilukemaa, joka kertoo sen, että paljon aurinkovoimalan paneelien nimellisteho on. Aurinkovoimala on investointi, jolla halutaan tuottaa aurinkoenergiaa ja sähköä, joten me lähdemme siitä, että kuinka paljon aurinkovoimala tuottaa. Eli me myymme eurolla tuottoa. Kilowattitunnit, mitä se aurinkovoimala tuottaa, määräävät sen, miten investointi kuolettuu. Raloksen kiintopisteenä on edelleenkin ja alusta asti ollutkin se, että eurolla saadaan enemmän tuottoa. Sen eteen tehdään töitä joka päivä, jotta pystymme tarjoamaan asiakkaille tuottavampia ja paremmin itsensä takaisin maksavia aurinkovoimala kokonaisuuksia. Mikä tekee Raloksen tuotteista niin laadukkaita? Meidän tuotteissa on paneelikohtainen tehon optimointi, joka tarkoittaa sitä, että jokainen paneeli toimii omana voimalanaan, joka taas tarkoittaa sitä, että jokaista aurinkopaneelista on rutistettu viimeisetkin tehot irti. Raloksen suurin kilpailuetu on kokonaisuudet. Aurinkopaneelit, jotka on suunniteltu mikroinvertereille, asennustelineet, jotka on suunniteltu juuri mikroinverteri- ja paneeliyhdistelmille, ja mikroinverterit, jotka tuottavat paremmin, kestävät pisempään ja ovat turvallisia. Ralos aurinkovoimalan takaisinmaksuaika yrityskokoluokan aurinkovoimaloissa on noin 6 vuoden kohdalla. Lisäksi CO2-takaisinmaksuaika tapahtuu jo vuoden kohdalla. Raloksen aurinkovoimalat on suunniteltu pohjoisen rankkoihin olosuhteisiin, kestävät hyvin lumikuormaa sekä Suomeen tyypillistä tuulikuormaa. Meillä asennusprojektit tyypillisesti kestävät 3-5 viikkoa, jonka jälkeen voimala on luovutuskunnossa. Millainen on Raloksen mikroinverteri? Mikroinverteri on sellainen kaapistus, joka kytketään aurinkopaneeleihin. Mikroinverteri muuntaa aurinkopaneelien tuottaman DC-jännitteen vaihtosähköksi ja tahdistaa sen verkkoon. Mikroinvertereihin kytketään 1-6 paneelia riippuen mallista ja se asennetaan aurinkopaneelin alle katolle tai maa-asennuksessa välittömään aurinkopaneelin läheisyyteen. Mikroinverterissä on matalat DC-jännitteet verrattuna perinteiseen aurinkovoimalaan, joka tarkoittaa sitä, että syttymisvaara on erittäin pieni. Mikroinverterissä on paneelikohtainen tuotonseuranta. Jokaisen paneelin tuoton näkee puhelinsovelluksesta tai verkkosivuilta. Ja tämä on avointa asiakkaille, asentajille ja maahantuojalle. Miten projekti etenee? Teemme jälleenmyyjien kanssa paljon yhteistyötä myös yksittäisten projektien kanssa. Eli Ralos tarjoaa suunnitteluapua ja laskentaa erilaisiin kohteisiin. No meillä aina kohde alkaa suunnittelusta, suunnittelutarpeen ratkaisusta. Jokainen tehdään asiakaslähtöisesti ja aina asiakkaan oma kulutus silmällä pitäen.
Meidän kanssa asiakkaat ja asukkaat ei jää koskaan yksin. Me ollaan mukana prosessissa alusta loppuun asti, suunnittelusta, lupa- ja rakennusteknisistä asioista aina toteutukseen, käyttöönopastukseen ja sitä kautta etädiagnosointi ja seuranta ja tukipalveluihin asti koko elinkaariajalla. Etäseurantaan asiakas pääsee kännykkäapilla tai nettiselaimessa. Etäseurannassa näkee voimalan asettelun, tuoton ja myös historiatietoja. Miten teihin voi olla yhteydessä? Meidät löytää verkkosivuilta Tampereelta uudesta toimistosta meidän mahtavien myyjiemme kautta tai meidän suuren jälleenmyyntiverkoston kautta.